No meiksi on osteopaatin unelma-asiakas. Multa löytyy oikeastaan vaiva ihan joka lähtöön. Mulla on pään alueen vaivat lapsuuden auto-onnettomuudesta. Mulla on polvivaiva. Mulla on aina niskat kipeät. Lopulta mä oon tosi huono työergonomian suhteen. Mulla on ollut kasvohermohalvaus vasemmalla puolella. Ja käsittämätön verenpaine ja järjetön stressi. Mikäs meitä tänään vaivaa? Mua ei siinä, mä jouduin seisomaan viime viikonloppuna monta tuntia putkeen, niin siinä oikein polven takana. Siinä pohjelijaksen yläosassa. Siellä on tosi kipeä paikka. Joo, tää onkin oikein jumissa. Mutta ennen kuin palataan tähän tarkemmin, niin tutkitaan vähän koko äijä läpi, niin nähdään vähän, että mikä vaikuttaa mihinkin. Tää osteopatia on tämmöistä tutkivaa hoitamista ja aika usein se syy löytyy sitten jostain muualta, missä se kipu tuntuu. Mites muuten, kun niskat toiminut hyvin? Niskat on tietysti aina kipeät. Ne on vähän mun ongelmapaikka. No niin, katsotaan sitten päästä varpaisiin. Usein osteopatiassa hoidetaankin näin. Vähän niin kuin pahimmat ongelmat pois, niin se kehon kokonaisuus toimii paremmin ja silloin myös usein tuntuu aika paljon paremmalta. Sitten sanoo, jos tuntuu liian kipeältä, tutkitaan vähän tätä niskaa. Tuolta me voitaisiin pikkasen venyttää. No niin, lähdetään sitten katsoa tarkemmin, että mikä siellä polvessa on. Joo, täältä pohkeesta tulee heti vaikutus tänne nilkkaan asti. Eli nyt täällä on nilkan kautta sitten joutunut tää pohje vähän ylirasittumaan täältä sisäpuolelta, niin hoidetaan tää nilkka ensin ja katsotaan jääkö sinne pohkeeseen sitten vielä kipua jäljelle. Näin usein ne oireet vähän kiipeä ja syy oireeseen löytyy usein muualta kuin missä se kipu tuntuu. Mun mielestä osteopatia toimii tosi monenlaisiin vaivoihin. Selkävaivat, päänsäryt, polvikivut, jopa stressi on sellaisia asioita, joiden vuoksi mä hakeutuisin osteopaatin hoitoon.